Discordissa, mutta joo, tossa oli... Se on niin haalea vihki sen yhden meijarin vihki, että... No niin, missäs niitä on? Vihre on todella tarkka. Onkohan se joku EFK, se on tulee noin vai? Ei. Toinen on pyöreistalossa. Pyöreistalossa on toinen. Saisi Ramin kaupalta jo. Free fire strat. Downi! Tulee plateen plateen vaan. Hyvä. Toinen on meressä. Tule, tule! Appo! Ota sit. Pistänkö kusseen sen? Meidän alakerta meni yksi ja mä saan vähän crackkisiin. Mä oon eri tiimeen. Alakerros suoraan meidän alakerros. Yksi tiimi tuhoutuu. Katas! Missä oot, missä oot, missä oot? No ihan hyvällä paikalla, ton jutun takana on väkeä. Ai! Fuck, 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 Gas is inbound. I can't make it that. Advise you head to the safe zone. You got a lot of ground to cover. Let's go. Jalta, joo. Jalta merkissä on äijä. S tulee kohta kaverit. Missä sä oot? Missä sä oot? Mä en näe sut. No kato. Tappo. Ylhäälle. Mä kuolin. Oi oi. Noin. No yks vielä, niin sit pitää mennä kävelle. Noin. Monelleks puhuu? Kuka? Täh? Voitettiinks me? Joo. Miksei mulla oo mitään ilmoitusta? No, kyllä no. Me nyt vaan voitettiin. Onnea me! Niin.